Me ollaan Tuuli ja Anna-Kaisa. Ja sä kuuntelet Palaudu synnytyksestä podcastia. Se tilanne, kun sä oot synnyttänyt muutama kuukausi sitten, kotona alkaa lämmetä tunnelma. Sulla on semmoinen olo, että mä en halua, että mun keho kosketaan tai katsotaan. Mä haluan, että valot sammutetaan. Mä haluan mennä peiton alle piiloon. Nyt puhutaan siitä, miten ne muuttuneet tai ehkä kriittiset ajatukset omasta kehostakin muokkaa sitä seksuaalisuutta ja kokemusta naiseudesta. Meillä on vieraana ihana Marja Kihlström, kirjailija, kouluttaja, podcast-host, seksuaaliterapeutti. Tervetuloa. Kiitos, ihana olla täällä. Minkä takia seksuaalisuudesta on ylipäänsä tärkeä puhua ja erityisesti ehkä tässä raskauden ja synnytyksen myötä? Seksuaalisuus on mun mielestä niin valtavan tärkeä osa naiseutta ja sitä kautta myös äitiyttä. Ja jokainen äitikin on seksuaalinen. Et se voi olla haastava yhdistelmä aluksi jotenkin yhdistää ne kaikki uudet roolit, mutta mä näen, että se on myös antaa sitä voimaa ja elämäniloa ja muistutusta siitä, että mä oon edelleen minä, vaikka mä muutun ja mun elämä muuttuu. Ja vaikka siihen elämään tulee niitä uusia rooleja, että sä ootkin yhtäkkiä äiti ja sä oot vastuussa siitä toisesta ihmisestä ja sä oot sille maailman tärkein, niin sä oot myös sinä ja sulla on se sun oma seksuaalisuus siellä. Sulla on ne omat tarpeet ja halut olemassa, että eihän ne mihinkään häviä tai mene rikki. Ja mä jotenkin ajattelen, että eihän se seksuaalisuus ole meistä irrallinen asia myöskään, että esimerkiksi lapsella ei olisi sitä seksuaalisuutta jollain tavalla, että se on vaan meihin aikuisiin tullut ja jotenkin semmoinen irrallinen asia ja siihen niin kuin aktiin sidottu asia. Se oli tosi hyvin sanottu, että paljonhan se menee edelleen sekaisin, että seksuaalisuus on sama kuin seksi. Seksuaalisuus on ihmisenä olemista, se on paljon syvempää ja monitasoisempaa ja sen takia valtavan tärkeä osa myös tätä, kun puhutaan raskaudesta, synnytyksestä ja synnytyksen jälkeisestä ajasta. Ja itse asiassa, minun on pakko kertoa, koska anna tulla. Mä toin tämän, koska tämä on ollut mulle suomalaisen Aila Miettinen-Jaakkolan Nainen naiselle luonnollinen syntymä. Tämä kirja on ollut, mä ostin tämän toista syntymää varten, koska ekan hyvin lääkäreiden synnytyksen, koska se oli keskosvauva mun ensimmäinen, niin mä päätin, että nyt mä haluan niin kuin tuntea mun oman kehon voiman ja tavallaan auttaa mun kehoa tekemään se luonnollinen työ siinä synnytyksessä. Ja jotenkin mä koin sen myös tosi vahvasti niin kuin osana just sitä naiseutta ja sitä naiseuden matkaa. Ja nyt kun eihän mä tätä nyt ehkä tässä kohtaa lue ihan joka päivä, koska Kuopus on 10-vuotias, mutta mitä mieltä te olette tästä? Mä oon itse asiassa toisesta kirjasta Michael Odentin, minkä varmaan tiedätte, ranskalaisen luonnollisen synnytyksen puhujan kanssa, niin mulla on siitä tällainen lainaus täällä, että hallinnan kadottaminen, antautuminen kokemukselle, unohtamaan oikea. Mulle tulee heti jotenkin se seksi. Nousee siis, että tässä on niin paljon samaa. Kyllä. Toi hallinnan niin kuin kadottaminen ja se, että mehän ollaan tänä päivänä tosi monet semmoiset, että me halutaan pitää ne langat omissa käsissä. Meidän pitää tietää, mitä tulee tapahtua, millä tavalla ja sitten tulee epävarmuutta. Me ei niin kuin uskalleta päästää irti. Niin tosta mulle heräsi heti, että toihan on niin tärkeä osa sitä seksiä nimenomaan. Sitä, että sä pystyt nauttimaan, että sä niin kuin irrotat. Ja tavallaan se, että mun mielestä toi kuvaa sitä niin kuin seksuaalisuutta, mikä näkyy kaikessa siellä lapsena, aikuisena, niin kuin siinä kaikessa. Että toi on ehkä se seksuaalisuuden jotenkin ydinsanoma. On, ja se on mun mielestä valtavan niin kuin kiinnostavaa ollut niin kuin huomata se, että kun on puhuttu luonnollisen syntymän, ja mä itse koin tämän teeman silleen, että mä voin pyrkiä sitä kohti ja kunnioittaa myös lääketiedettä, mikä auttaa tänä päivänä tarvittaessa. Mutta se pointti, mikä tässä kirjassa ja Michael Odentilla on mikä täällä on tosi hyvin sanottu. Mä luen tästä pätkän, koska tämä liittyy seksuaalisuuteen ja naiseuteen tosi vahvasti. Jos nainen sosiaalistetaan synnytystilanteessa alistuvaksi, kiitolliseksi, passiiviseksi, tyhmäksi ja avuttomaksi, vaikutukset ulottuvat muillekin elämänaloille, naiseuteen ja äitiyteen. Ja tämä oli jännä, kun mä luin tämän tänään, kun mä tulin tänne, niin mä olin, että jumalauta, että niinpä, että jos me voidaan olla niitä itsenäisiä, tuntea se oma voima ja se omistajuus meidän elämästä passiivisuuden rinnalla olla niitä aktiivisia toimijoita. Eikä se tarkoita sitä, että me onnistuttaisiin aina tai suoriuduttaisiin täydellisesti tai oltaisiin itsekkäitä sanan ikävässä merkityksessä. Mutta toi on myös semmoinen, mihin niinku äitiysfysioterapeuttina, kun kohtaa asiakkaita, niin
se synnytyskokemus vaikuttaa ihan valtavasti kaikkeen siihen, erityisesti siihen, miten me suhtaudutaan omaan kehoon ja just tähän omistajuuteen ja tuntuuko se oma keho omalta tai tuntuuko siltä, että vaikka se ei olisi niin kuin ollut kajoavaa siellä synnytyksessä, niin kuin muiden toimenpiteet, mutta se, että jos tuntuu siltä, että mulla ei ole ollut sitä hallintaa ja mahdollisuutta päättää niistä asioista, niin se on todella iso tavallaan semmoinen muovaava tekijä, mikä vaikuttaa tosi pitkälle meissä. Kyllä. Joo, ja se kulkee vähän niin kuin takaraivossa. Että kyllä mä huomaan siellä vastaanotolla, kuinka usein se nousee se synnytyskokemus vielä vuosia. Niin kuin. Todella. Ja ihan siis tämmöisten naisten kakkilla on vaikka 15-20 vuottakin synnytyksestä, niin sitten kun rupeaa kaivelemaan ja keskustelemaan, niin sieltä, no joo, että paperilla kaikki näytti sujuvalta, mutta oikeasti se kokemus on jotain ihan muuta. Ja kuinka sitä kannetaan niin kuin ikään kuin taakkana mukana, jos Todella. ei sitä pääse purkamaan. Ja tässä kun mä katoin tätä ja pohdin tätä teemaa, niin mun mielestä oli hienoa myös, että Aila Miettinen-Jaakkola nosti esiin teeman, mikä näkyy seksuaaliterapiassakin. Miten siellä synnytyssalissa on kumppanin kanssa asiat mennyt? Koska silläkin on merkitystä, että antaako kumppani luottamuksensa sille synnyttävälle äidille, onko siinä tukena, jos siinä tapahtuu jotain, niin onko ne asiat purettu mahdollisesti niin kuin ammattilaisen kanssa ja onko se kumppani tehnyt jopa synnyttäjästä passiivisen vai luottanut siihen aktiivisen rooliin. Et siinä on monta asiaa. Ja sitten toisaalta, jos kumppanilla on itsellä vaikeita tunteita siinä hetkessä, mitkä ei liity edes naiseen ja synnyttäjään, niin et olisiko niillekin tilaa. Ja nämä kaikki liittyy sinne äitiyteen ja seksuaalisuuteenkin. Ne on semmoisia teemoja, mitä me varmasti molemmat Tuulin kanssa tuolla synnytysvalmennuksissa ja niin kuin semmoisilla käynneillä, missä valmistaudutaan synnytykseen, niin puhutaan aina siitä, että kumppani on aktiivinen toimija, että tämä on teidän yhteinen synnytys. Eikä niin, että kumppani ajetaan sinne keinutuoliin istumaan ja katsomaan vierestä, että mitä tässä tapahtuu. Että totta kai se synnyttäjä itse valitsee, mitä hän toivoo kumppanilta ja miten hän osallistuu tähän, mutta se, että oot sitten myös kumppanina valmis siinä määrin osallistumaan, kun toinen kaipaa sitä tukea. Ja jotenkin tosi tärkeää, koska toihan on myös kehollisesti, raskaus on todella iso muutos meille. Ja sitten siinä synnytyksen hetkellä, lapsen syntymän hetkellä, niin tapahtuu niin kuin todella nopeasti ne muutokset siinä kehossa, painopisteen muutokset ja kohtu lähtee heti supistumaan pienemmäksi ja niin kuin kaikkea tätä muutosta. Niin se tavallaan se synnytys on se laukaiseva juttu tavallaan siihen, että mitä lähtee seuraavaksi tapahtumaan ja minkälaiset niin kuin keholliset kokemukset ja minkälainen se oma suhde siihen, että pystykö mun keho tavallaan suoriutumaan sitä synnytyksestä, koska saattaa tulla niitä synnytyspettymyksiä, että ei mun keho vaan niitä supistuksia lähtenyt tulemaan, sitä lähtenyt niin kuin etenemään se synnytys tarvittaessa ja tarvittiin niin kuin siihen vaikka lääkkeellisiä apuja sitten tai muita, niin sitten se, että kun lähdetään miettimään, kun se oma keho tuntuu monesti synnytyksen jälkeen ehkä aika vieraaltakin, moni kuvaa sitä, niin sehän on jo pohja se synnytys sille, että miten siihen omaan kehoon lähdetään suhtautumaan senkin jälkeen. Toki kaikki muukin vaikuttaa, mitä siellä on taustalla aikaisemmin. Moni asia. Mä voin heittää muutamat lyhyet kokemukset synnytyksistä, mikä liittyy seksuaalisuuteen mun mielestä voimakkaasti. Hyvät hetket ehdottomasti, mutta mä nostan ehkä nyt vaikeita hetkiä ja häpeällisiä asioita, koska häpeä on sellainen, mikä hyvin valeasuisena liikkuu meidän mielessämme ja sulkee ovet sille seksuaaliselle nautinnolle ja antautumiselle siihen yhteyteen toisen kanssa. Ensimmäinen oli ensimmäisessä synnytyksessä, mä pelkäsin kakkaa. Se oli niin kuin silleen, että ei saakeli, että kakkaaks mä siihen pöydälle. Tämä on ensisynnyttäjillä tosi tyypillistä. Hei, kuinka rentoutua, jos sä koko ajan pidätät kakkaa? Onneksi yksi nainen, mä en muista oliko sillä kätilötaustaa, että se oli eläkkeellä, mutta se sanoi, että ethän sä voi kakata, jos sulla on sellainen kakkatulppa siellä edessä. Se oli mun mielestä niin hauskasti sanottu. No, mutta sitten mä ajattelin silloin, että onneksi mulla ei ole miestä täällä mukana vai äiti, että kyllähän se on nähnyt mun kakkaa. No, toiseen synnytykseen mä otin reippaasti kyllä peräruiskia, se oli ihan hemmetin hyvä ratkaisu, että suosittelen kaikille. Mutta toinen häpeä teema oli se sitten, että Matti meinasi itse asiassa ryssiä toisessa synnytyksessä. No miten? Pahasti, koska siitä olisi tullut iso ongelma, mutta onneksi se imasi typerät sanansa takaisin. Koska mä olin tosiaan valmistautunut Ailan kirjan ja muiden kirjojen ja synnytysvalmennusten myötä luonnolliseen synnytykseen. Ja mä olin harjoitellut tosi paljon hengitystekniikkaa ja sitä, että miten sillä äänenkäytöllä voi pitää kohdun auki ja lantionpohjalihakset rentona, että vauva pääsee laskeutumaan hyvin. Ja se on ollut mulle kaikista toimivin ja se on auttanut myös sietämään ja olemaan kivun kanssa. No, sehän kuulostaa ihan hassulta. Se on sitä ja ulvontaa. Ja siis todella, ja sitten kun sä oot sellaisessa niin kuin syväluotaavassa kivussa, niin
Mutta se on ihana tunne se niinku tärinä ja muu, mikä siitä tulee. Mutta Matti meinasi alkaa nauraa. Siis se, niinku, tiedätkö, että Se olisi ollut paha. se olisi vittu lentänyt niin pihalle sieltä, se ei olisi päässyt takaisin varmaan edes niinku tokan synnytyksen jälkeen kolmanteenkaan. Joo. Koska se olisi niinku, mä olisin oikeasti voinut olla aggressiivinen siinä vaiheessa. Vähintäänkin itse heittänyt se ulos sieltä. Ihan Todellakin. sama missä kivuissa. Mutta niinku, ja tämä häpeä olisi voinut pahimmillaan siirtyä. Mä tunnistan sen meinaa itsestäni. Että se olisi voinut kääntyä siihen, että mä olisin niinku, tavallaan se antautuminen hänelle, koska sehän on hyvin paljon samantyyppistä ääntelyä kuin rakastelussa synnytyksessä. Ja se, että sä saat olla ääneltäs ja kaikelta nonverbaalilta ja kaikella eleillä ja liikkeellä, niin sä saat olla aito ja vapaa miettimättä, miltä mä nyt näytän. Niin sillä on väliä. Ja sen takia mä näen, että synnytyksellä ja rakastelulla, etenkin jos siellä on se oma kumppani paikalla, sillä on tosi paljon merkitystä. Tämän halusin kertoa. Ihana, kun kerroit, ja toi on ihan hirmu merkityksellinen toi äänenkäyttö, ja se on ehkä tänä päivänä aika haastavaa monelle. Yritään olla vähän näkymättömiä, ettei huomata, ja eihän nyt kukaan vaan sano mitään. Niin hienoa. Kaikkien pitäisi olla tietysti. Mulla oli onni, mä olin ton Krista Kososen ja Laura Birnin kanssa samaan aikaan raskaana ja me oltiin kerran samaan aikaan äitiysjoogassa. Ja Juman kautta, kun siellä alettiin harjoitella äänenkäyttöä ja ne oli silleen niin tiedätkö se, kaikki me tehtiin. Ne vapautti meidät muut. Et Kristalle ja Lauralle iso kiitos, koska mä olin silleen, että wow, että noi ei häpeä yhtään. Mä haluan tehdä noin. Ja mä ohjaan ainakin itse vastaanotolla, kun on monesti on puoliso mukana myös siihen synnytykseen valmistavalla käynnillä. Mä pyydän aina, jos on semmoinen asiakas, joka ottaa kontaktia ennakkoon. Jos on mahdollista, tulkaa molemmat. Ja mä ohjaan aina niin, että harjoitelkaa sitä äänenkäyttöä ennen synnytystä. Tai se kumppani laulaa aina ekana. Kyllä, ja molemmat laulaa, että kummallekaan ei tule sitä häpeän tunnetta. Kyllä. Sitten on puhuttu etukäteen, sitä on kokeiltu ja mä sanoin aina, että se tuntuu tyhmältä eka. Että se on fakta. Sä et ole tottunut ulvomaan. Halleluja, se auttaa. Se on niin hieno. Ja mä etenkin kolmannes, kun mä tunsin, kuinka se vauva laskeutui. Se oli oikeasti ihan silleen, että vau, että mun keho tuntee tämän. Mä oon kanssa käyttänyt mun kakkossynnytyksessä tai niinku toisen lapsen synnytyksessä ääntä paljon. Ja se tuli tosi silleen jotenkin primitiivisesti. Totta kai mä tiesin ammattilaisena, että mitä se tekee ja näin, mutta sitten kun sitä rupesi käyttämään, se oli ihanaa. Ja mulla on siis semmoinen kokemus, että mulla oli toinen synnytys oli käynnistetty ja mua vähän jännitti se, että okei, miten tämä käynnistyshomma ja muuta. Mulla oli pallongi siinä. Okay. Ja se ei niinku, mulla oli ihan järkyttävät supistukset jo siinä, mutta mitä ei niinku tapahtunut, se ei tullut sieltä ulos. Ja mä käytin sitä ääntä voimakkaasti niinku TENS-laitteen kanssa ja sitten jossain kohtaa mulla oli niinku eka huone siitä kätilöiden taukohuoneesta katsottuna. Ja sitten se kätilö kipittää sinne huoneeseen ja nyt on semmoinen tilanne, että kun hän on kuunnellut sun ääntä, että käytkö pötköttää, että katsotaan sisätutkimus, että kun hän kuulee sun äänestä, että nyt sä oot kyllä enemmän kuin 5 senttiä auki. Että sen pallongin pitäisi tulla ulos siinä kohtaa, mutta se ei ole tullut. Että joskus voi olla niin, että vauvan pää kiilaa sen sinne niin, että se ei pääse tippuu. Ja siis mä olin siinä kohtaa jotain 8 senttiä auki. Ja se oli silleen, että no niin, pyörätuolia äkkiä saliin. Ja siis hän tyyli juosi sinne saliin mun kanssa. Ja sitten mä muistan sen tunteen, kun mä olin tosi hämmentynyt, että mitä tässä tapahtuu. Ja sitten se oli tosi nopea synnytys verrattuna mun ekaan. Niin hän sitten sanoi siinä kohtaa, että kun hän tiesi, että mulla on kivunlievitystoiveita, että mä haluan sinne ammeeseen ja mä haluan sen spinaalin loppuvaiheessa, kun mulla oli tosi traumaattinen kipukokemus ekasta synnytyksestä. Siinä meni kivunlievitys pieleen. Niin hän sen takia lähti aika vauhdilla, koska hän tiesi, että kun se pallongi otetaan pois, niin se vauva saattaa tulla sieltä tosi nopeasti. Että se kerkeet saada ne kivunlievitykset. Ja mä ajattelin, että vitsi mikä niin kuin osaaminen sillä kätilöllä, että hän pystyy mun äänestä kuuleen sen paljon maan auki. Että niinku, et oikeasti sillä niinku kurkunpää avaamisella ja sillä rento, että se niinku kuuluu heille. Ja se ääni muuttuu, niin että vitsi mitä ammattilaisia. No, ehdottomasti mäkin olen silleen, että vau. On ja siis kätilöillä on niin paljon erilaisia keinoja sekä äänestä kuulla, että ihan siitä, että miten me liikuskellaan ja niinku käydäänkö me päkiöiden päällä ja mihin suuntaan me liikutellaan lantio, niin tietää jo siitä, että niinku missä vaiheessa vauva on siellä menossa ja mitä siellä kehossa on tapahtumassa, kun niitä vaan niinku osataan seurailla, että se ei aina vaadi sitä, että no niin, nyt jalat auki ja katsotaan montako senttiä täällä ollaan. Joo. Joo, siis todella. Mun kolmannessa siis mut tarkistettiin, kun mä menin sairaalaan ja sen jälkeen mä en tiedä tarkistettiinko ollenkaan. Kun mulla oli toive vetää niin kuin täysin niin kuin omaehtoisesti se veteen, niin mä olin tunnin sairaalassa ennen kuin se syntyi veteen Edda. Ihana. Voi mitä kokemuksia. Mutta jos me siirrytään sieltä synnytyksestä, mikä on siis ihana teema, ehkä sinne synnytyksen jälkeiseen aikaan, niin minkälaisia kokemuksia sulla on, Marja, itse siitä, että miten se on muovannut sun kehoa ja ehkä semmoista niin kuin omaa kokemusta siitä omasta kehosta, kun sä oot ollut raskaana ja synnyttänyt?
mä en tiedä, onko synnytys niin kuin sinänsä muovannut kehokokemusta mulla. Että mulla on ollut, mä sanoisin, että varmaan aika lempeät synnytykset keskiverrosti. Se sairaalan synnytys ensimmäinen oli ehkä se, että siinä mä en saanut niin kuin ollenkaan sitä omistajuuden kokemusta itsestäni. Mulle ehkä haastavampaa on ollut sit se, että mä oon raskaana, mun keho on muuttunut tosi paljon. Että kun mä oon ollut aina suht hoikka niin kuin luontaisesti ja urheillut paljon, niin sitten mä oonkin saanut sen plus 30 kiloa. Niin se on iso muutos, tosi iso muutos ja sellainen hallitsematon muutos. Ja se on ollut välillä, niin kuin, on ollut haastava sulattaa aika ajoin. Toki niin kuin raskaus on mun mielestä tuonut myös seksuaalista halua, että sit se on ollut jännittävää, kun rinnat on ollut isommat ja se olemus pehmeämpi. Mutta ehkä haastavin vaihe siinä kaikessa on ollut just se heti synnytyksen jälkeen, koska mä en ole myöskään kuulunut niihin, ketkä palautuu luontaisesti tosi nopeasti, että sehän on tosi yksilöllistä. Et siinä on mennyt puolesta vuodesta vuoteen, että usein se on ollut lähempänä vuotta, että mä oon ollut niin sanotusti näyttänyt omalta itseltäni, ja kun mulla on ihan niin kuin poskista lähtien mä oon pyöristynyt, että se on ollut kokonaisvaltainen muutos. Niin peilistä katsoo erinäköinen Marja silloin. Niin se on ollut niin kuin, kyllähän se vaikuttaa siihen, miten päästään kumppanin lähelleen. Et esikoisen aikana, kun mä olin yksin, niin siinä oli läsnä se, että mä oikeasti pelkäsin, että mitä jos kukaan ei halua enää mua. Ja mä todella halusin ottaa selvää, että haluuko ne mua. Mä luulen, että toi on ehkä aika yleinenkin pelko siitä, että pilaako se synnytys mun kehoon, että onko mä niinku damaged goods tyylinen, että mä en kelpaa enää kellekään. Jos mulla on pillurikki 22-vuotiaana, että on ollut kauheita pillurikkiä muuten jotenkin. Mä niinku otin sen tosi sellaisen, vähän sellainen niinku, vähän sähikäisenä silleen niinku haasteena. En mä tiedä, niinku, ehkä se oli sitä nuoruuttakin tai sitä, että mä suhtauduin vähän eri tavalla, mutta sitten taas oman kumppanin kanssa oli mun mielestä erilaista. Se oli niinku, se oli herkempää vielä, koska se on se tuttu, läheinen. Se tuntee sut läpikotaisin. Niin, että mitä jos se ei halua, niin sitten ehkä se olisi mennyt vielä syvemmälle ihmisyyteen. Että mä en kelpaa ihmisenä. Ja tollaisiahan on, jos miettii niin kuin asiakkaita, vaikka kenen kanssa jutellaan, niin siellä on niitä tilanteita, että äidille ei välttämättä ole kokemusta, että ei olisi tyytyväinen omaan kehoon, vaikka se on ehkä se tyypillisempi niin kuin oletusarvo sen synnytyksen jälkeen jossain määrin siinä alkuvaiheessa. Mutta sitten on niitä, että se halu palailee nopeasti ja se keho tuntuu hyvältä ja on niin kuin voimakkaita seksuaalisia haluja, mutta sitten sillä kumppanille ei olekaan. Niin vitsi, mikä märkärätti se on kasvoille ja minkälaisia keloja siinä alkaa pyöriä. Ja saako siitä puhuttua? Se niin kuin puhumattomuus on tässä kohtaa niin kuin tosi iso riski, koska silloin oletuksille ja tarinoille on tilaa. Silloinhan voi kertoa itselleen, tai suurin osa meistä kertoo hyvin äkkiä tarinan siitä, että minussa on joku vika. Ja siis mä otan usein esimerkkinä luennoillakin sen, että kysyn teiltä tämän kysymyksenä. Jännittävää. Eli jos miehellä on erektiovaikeuksia, niin mikä on teidän eka ajatus? No se johtuu musta. Niin. Aika harvoin se on totta. Niin. Mutta tämä on niinku, se on niinku poikkeuksetta on se 500 tai 1000 siellä yleisössä, niin naiset nostaa käden ylös, että vika on mussa. Se on se eka ajatus. Ja sama pätee synnytyksen jälkeen. Ja kuinka tuhoisa se, tai niinku kipeä, satuttava se ajatus voi olla, etenkin jos siitä ei puhuta. Samaan aikaan, kun mä käännän tämän miehille, niin nehän on kans silleen, että nyt mä epäonnistuin. Toi ajattelee, että musta on joku vika. Ei niin, että että mies ei ajattele, että nainen ajattelee, että itsessään on vika, vaan miehet taas kääntää sen, että heissä on vika. He ei suoriudu, he ei ole riittävän miehiä, mitä ikinä siellä on. Ja pelkästään ei ole niin kuin synnytyksen jälkeen se, että jännittää, että satuttaako kumppania tai herääkö vauva tai vauva on siinä lähellä, vaikka se olisi kopassa ja muuta. Onko ok koskea sitä synnyttänyttä kumppania, haluuko se sitä kosketusta? Miten kun se imettää, saako se rintoihin koskea? Niin, ja maitoa valuu ja et siinä on monta sellaista asiaa, mikä niinku voi pehmentää erektiota hyvin luonnollisella tavalla. Ihan hormonit. Kyllähän miesten hormonitasot myös puhuttuu, kun he hoitaa vauvaa. Testosteronitaso laskee. Että jotenkin muistutus kaikille äideille siellä, jos on näin päin kuvio, että nyt taas ajatus pois siitä, että minussa on vika, vaan lähdetään tarkastelemaan ehkä vähän laajemmin. Ja ootteko nähnyt, että tästä aiheesta puhuttaisiin? No aika vähän. Ei juuri tule vastaan. Siellä vastaanottohuoneen seinien sisäpuolella. Tämä niin kuin mä koen, että tämä on kaikkien sukupuolien kannalta niin kuin sehän muuttuu taakaksi helposti, jos se jää sinne just kodin seinien sisäpuolelle ja sellaiseksi, että kumpikaan ei niin kuin tiedä, että mitä tässä tapahtuu. Ja sitten se hiljalleen ajan myötä, jos sitä ei pureta, niin kääntyy välttelyksi tai seksin välttelyksi.
Ja sitten se on jotenkin semmoinen niin kuin norsu siinä keittiön pöydällä, mutta kukaan ei puhu siitä, tyyppinen ratkaisu. Ja vitsi, kun se norsu saataisiin pienenee ja sellaiseksi tosi Pieni söpöksi. posliininorsu sinne jonnekin. Niin, että se niinku, toivottavasti tämä niinku vähän muistuttaa siitä, että vitsi, puhukaa, uskaltakaa kysyä, uskaltakaa. Mun mielestä se on hirveän ihana kysymys, mitä mä kysyn omalta mieheltänikin välillä, että auta mua ymmärtämään, että mitä tapahtui, mitä sä tarkoitit, mistä sä suutuit, miksi tuntuu, että sä menit etäälle. Joo, eihän me voida niinku tietää, jos me ei keskustella. Et ei meillä ole niitä fyysisiä puhekuplia niinku sarjakuvissa, että se ajatus lukisi siinä, minkä sä voisit lukea. Ei. Hei, sä puhuit vähän siellä aikaisemmin siitä sun kehosta ja mä tiedän, että sä oot sun omassa podcastissa puhunut sun rinnoista ja siitä, että miten iso juttu ne on ollut sen synnytyksen ja imetysten jälkeen, niin haluaisitko kertoa siitä vähän? Kyllä, mä kerron mielelläni, koska mähän niin kuin on ollut onnekas siitä, että vaikka mä oon kehoon niin kuin mennyt siitä, mä oon aina painanut sellainen about 65-70 kiloa hyvin tarkkaa koko aikuisien lukiosta asti. Ja mitä tapahtui synnytyksissä, mentiin 100 kiloa. Mun vatsa on käytännössä ihan niin kuin samannäköinen kuin aina ennenkin, mikä on käsittämätöntä. Kiitos geenien, se ei ole millään tavalla minun ansiota. Mutta sitten rinnat taas, ne kun heitti siitä niin kuin about B-kupista sinne niin kuin DDE-hen sen 3 kertaa ja sitten mä oon imettänyt ekaa 10 kuukautta, tokaa 2 vuotta ja kolmatta 4 vuotta. Niin niistä rinnoista ei sitten jäänyt niin kuin siihen kehoon, mikä sitten palautui ja oli huomattavasti rasvattomampi, niin käytännössä mitään. Mä sanoin, että se oli -A. Ja mä tiesin jo itse asiassa, mulla oli se tunne jo ensimmäisen raskauden jälkeen mun esikoisen aikana, että mä ajattelin, että kyllä mä varmaan jossain vaiheessa hankin vielä pienet silarit. Mutta mä ajattelin, että nyt ei ole se aika. Että se oli jotenkin mulla aika selkeä. Ja siinä vaiheessa, kun toka oli, niin mä rakastin niitä rintoja, mitkä siinä just kun ei ole enää sitä pikkuvauva-imetystä, vaan on siinä 1 ja 2 vuoden, niin kun vähän oli maitoa silleen, että lapsi oli vaikka hoidospäivän, ne oli niin ihanat ne rinnat, kun ne oli vähän pulleet, mutta ei edelleenkään millään tavalla isot edes. Ja se jotenkin vahvisti sitä. No sitten tuli 3 ja sitten se jatkoikin 4 vuotta se imetys ilman, niin kuin se oli vahinko. Tai vahinko. Me vaan yhdessä jatkoimme lapsen kanssa, kunnes Matti sanoi, että pitäisiköhän sun miettiä jo lopettamista. Ja sitten mä lapsen kanssa sovin, että nyt me lopetetaan. Se oli aika oma lukunsa se. Mutta senkin jälkeen mä totesin, että vähintään vuosihan kannattaa imetyksen jälkeen odottaa ensinnäkin, koska ne rinnat muuttuu, palauttaa. Mä punnersin ja ajattelin, että nyt vahvistetaan kaikkia lihaksia ja seurasin, että miten rasva asettuu mun kehossa ja ei. Kyllä ne oli aika sellaiset niin kuin mahtavan duunin tehneet, mutta tyhjät. Ja niin kuin itsellä ainakin se, että kun se rinnat muuttuu niin valtavasti, mulla on kanssa ollut aina pienet rinnat, ja sitten kasvoi ihan hirveästi se imetyksen myötä. Ja se oli niin kuin identiteettikriisi. Mä olin tullut sinuiksen kanssa, että mulla on nämä pienet rinnat, ne on tosi kätevät urheillessa, kun ne ei hypi ihan miten sattuu. Totta. Mä oon niin kuin ihan silleen samaa mieltä. niin kuin tämmöiset asiat. Sitten ne kasvoja on silleen, wow, tällaista. Joo. Ja vitsi, miten paidat istuu eri tavalla. Ja, niin kuin tää. Ja sitten se imetys loppuu ja ne rinnat kutistuu taas sellaiseksi. Mä olisin, että okei, no nämä on nyt taas vähän erilaiset. Ja kun sitä sanotaan, että siellä niinku tavallaan ne maitorauhaset lähtee sitten pienenemään ja se rasvakudos tulee takaisin. Paskat mitään tullut takaisin. Kuuntelin sä, että missä mun rasvakudos on? Missä mun rasvakudos on? Että tää on tämmöinen tyhjä nahkasäkki, että täällä ei niinku mitään. Että kun ennen on ollut semmoista niinku kiinteyttä ja sitten on tullut maito, niin sitten ne vasta pyöreät ja kiinteät olikin. Ja sitten jää semmoinen niinku löysä nahkasäkki, niin on silleen, että mitä ihmettä. Niin se on niinku tosi iso muutos taas niinku kehollisesti. Että mä samaistun hyvin vahvasti noihin sun tuntemuksiin. Mä oon todennut, että mä oon yksi maitorauhanen. Musta olisi tehty imettäjä. Että se olisi ollut mun duuni. Mutta rasvarauhasia mulla on ehkä 3. Joo, tänne sitten on väärässä paikassa, niin kuin moni kuvailee. Että mulla on muutenkin rasvaprosentti tosi alhaalla luonnostaan. Et mun kehotyyppi on semmoinen. Mutta se on myös pois sieltä ehkä just missä haluaisit, että jos nyt mentäisiin niin kuin teidän fyssarien tällaisen niin kuin kehotyyppikoostumukseen, niin vaikka mä haluaisin kuinka pyöreän pyllyn, niin sen pakaralihaksen kasvattaminenkin on todella vaativa työn duuni. Takana. Todella, kun sieltä puuttuu se muu ihana pehmeys. Ei tartu rasva eikä lihas. Ei, se on niin kuin nämä on näitä kehotyyppijuttuja. Mutta niin, mulla oli haaveissa ne silarit tosiaan jo siitä ensimmäisestä
ensimmäisen lapsen synnytyksen jälkeen jo se asia niin kuin alkoi pyöriä mielessä. Ja sitten kun toi pienin on syntynyt 2015, niin siitä sitten, otapas nyt, se on ollut 2022, kun mä oon hankkinut. Eli 7 vuotta, 3 vuotta imetyksen lopettamisen jälkeen. Niin se oli niin kuin se 7. vuosi, niin silloin se alkoi tulla silleen, että kyllä. Ja se alkoi tietysti tulla uudelleen ja uudelleen mieleen. Ja mulla oli, mä en tiedä onko teille tullut näitä, että se voi tulla minkä tahansa kehon osankaan synnytyksen jälkeen. On se sitten venähtänyt häpyhuuli, vatsa tai rinta, mutta mä en meinannut antaa Matin tietyissä niin kuin seksiasennoissa koskea mun rintoihin. Kun mä olin itse silleen, että ei näytä hyvältä, ei tunnu hyvältä, ne on vaan tuossa tyhjät. Ja se alkoi niin kuin, se ei ollut yhtään mua, mutta se alkoi vaivata. Ja sitten tietynlaiset myöskin asennot, mulla tuli sellainen olo, että mä melkein halusin peittää itteeni. Ja se alkoi vaivaa. Mä totesin, että tällaista mä en halua, että mä oon edelleenkin vasta niin kuin vähän päällä 30. Että valtavasti ihania vuosia rakastella ja olla niin kuin aivan silleen niin ei. Ja sitten yllätys, lasten juhlat. Ja siellä mä puhuin toisen äidin kanssa, Mika oli silleen, että joo, mulle on tehty rasvansiirto rintoihin. Ja sitten se vielä näytti ne mulle. Wow. Ja taas kun sä nostit sen asian jonkun kauan, otit sen puheeksi, niin kuinka paljon siitä saa irti. Joo, ja sittenhän mä sain plastiikkakirurgin nimeä. Mä olin silleen, että wow. Ja mä sain todella hyvät suositukset myös siitä ihmisestä ja naisplastiikkakirurgi. No, kun mä menin sinne, niin tuli vielä uusi niin kuin täystyrmäys, koska mähän olin innostunut, että ei silareita, vaan rasvansiirto. Niin se sanoi, että Maria, ei sulla ole mitään rasvaa. Mistä me siirretään niin, sitä? Se oli silleen, että haluu. Mutta mulle oli hirveän arvokasta ja lohdullista, kun se ihan oikeasti siis mun siellä epikriisissä lukee siis rintojen surkastuma imetyksen takia. Sä saat sille niin kuin termin ja nimityksen ja luvan, että sä oikeasti... Se oli totta se mun kokemus. Jep, sä tuut kuulluksi. Se on edelleen niin kuin koskettaa mua. Se oli ihan valtavan arvokasta, koska mä en voinut tehdä sille mitään. Mä en voinut treenata. Ja kun mä rakastin mun rintoja, mä olin niin monta vuotta rakastanut ja mä olin ylpeä niistä kaiken se imetyksen ja kaikkien ihanien seksisessioiden jälkeen. Mutta sitten se alkoi kääntyä siihen, että mä olin pettynyt. Mä olin surullinen, mä häpesin. Ne nostatti sitä sun itsetuntoa ja sitten yhtäkkiä ne hävittisi. Ja sitten tämä Hilkka Peltoniemen kommentti, plastiikkakirurgin, mikä harmillisesti ei enää tee työtään. Mutta Hilkka sanoi hyvin, että kuule Maria, että jos miehillä pienentys penis 3 senttiä per synnytys, niin olisiko kukaan vihainen niille, jos ne menis suurentasta sen jälkeen? Joo, ja siis toi on niin epäreilu, että tuohon liittyy niin iso leima siihen, että sä oot nyt jollain tavalla pinnallinen, kun sä haluat. Siis meillä kaikilla on jo ne jotkut tietyt asiat, mistä me tunnemme itsemme hyväksi ja mitkä on, niin sulla ne on ollut rinnat ja mitkä sä oot halunnut tuohon. Ja ne koki sen isoimman muutoksen, että muutenhan mun keho niin kuin sai olla aika samanlainen. Ja tässäkin niin kuin, ei niitä muutoksia, niin kuin te olette varmaan samaa mieltä, että voi kukaan muu sanoa, että mikä oli iso ja mikä pieni. Ei todella. Se on suhteellista. Niin. Ja mä ajattelen jotenkin sitä koko itsetunnon rakentumista, että minkä takia naisen täytyy tyytyä. Tosi paljon sitä, että no hei sä oot synnyttänyt, sä oot saanut noi lapset syliin, että koit, että pärjäile nyt, että toihan pikkujuttu nyt, että sulla on vaikka ne tissit pienentynyt. Niin ei se ole mikään pikkujuttu, jos se vaikuttaa siihen sun itsetuntoon ja nauttimiseen. Ja mun mielestä se oli väärin, että mulle jotkut sanoo, että tämä on nyt tämän miehisen maailman niin kuin tulos, että sä haluat noi silarit. Mä otin ne itteeni varten todella. Ja ainoa asia, mihin mä annoin mun miehelle äänioikeuden, oli sen, että sä voit sanoa, jos sä vastustat. Ja sitten mä sanoin, että mä en myöskään siltikään välttämättä kuuntele. Toi oli hyvä. Että voit sanoa, mutta mä en välttämättä kuuntele. Tämä on mun oma päätös. Et se oli todella, ja myöskin, että se ei ollut sellainen päätös myöskään niin kuin muuta maailmaa varten, niin kuin mun miehen lisäksi, vaan niin kuin aidosti mua varten. Ja mä itse asiassa just viime viikonloppuna kattelin kuvia ennen leikkauksesta ja nyt mun tissejä ilman vaatteita, niin mä oon helvetin tyytyväinen. Mä ajattelin, että kiitos, että mä uskalsin tehdä sen. Mä rakastan näitä tissejä ja mä rakastan niitä, mitkä mulla on ollut. Nyt vaan niin kuin, jotenkin tatuoinnit. Niistä on tullut osa mua ja mä voin rakkaudella katsoa niitä joka aamu. Ihanaa. Joo, ja jotenkin toi, että jokainen saa niinku tehdä. Musta on ihanaa, että sä jaat sun kokemuksen, koska sullakin oli monenlaisia ajatuksia siellä taustalla, että uskallanko ja mitä tähän liittyy ja mitä minusta ajatellaan. Niin se, mä ajattelin, että mä petän koko maailman ja mun tyttäret ja kaikki, että mun lapsethan on koko prosessin, ne seuras.
Ne niin kuin ties kaiken ja mä kävin lasten kuule kavereiden vanhempiikin läpi, että jos teidän lapset puhuu, että se näiden äiti hankkii uudet tissit, niin mä kävin kertomassa niille. Että mä sanoin, että tämä on mun keho ja mun valinta ja mä puhun meidän lapsille avoimesti näistä asioista. Niin musta on niinku hienoa, että sä oot niinku omalla esimerkillä ja tuonut esiin näitä asioita, jotta muut saa tehdä sen oman päätöksen. Ei tämäkään tarkoita sitä, että sä oot sitä mieltä, että nyt kaikille vaan silarit, jotka olette tyytymättömiä omiin tisseihinne, vaan niinku se, että sä oot niinku rohkeasti tuonut esiin tätä ja tarjonnut sen tavallaan esimerkin ja mallin niille, joista tuntuu hyvältä tarttua erilaisiin vaihtoehtoihin. Ja siltikin mä sanon, että siihen just kannattaa käyttää aikaa. Että ei liian hätiköidysti tehdä päätöstä, jos vaan niin kuin kykenee. Että se on sellainen, niin kuin, että just se palautuminen ja tutustuminen omaan kehoon uudelleen ja ettei siihen vaikuta, että kumppani on arvostellut tai joku eksä tai joku saamari muinaisjäännen nuoruudesta. Tiedätkö, että vaikka se isoäiti tai joku isotäti, joka on elänyt ihan toisella vuosikymmenellä. Kyllä, just oli todella tärkeä. Naiset voi todella sukuketjussa niin kuin vaikuttaa toisiinsa. No, mitä sä ajattelet tuosta, kun sä puhuit tavallaan kans tuosta palautumisesta, että miten se sun seksuaalisuus on synnytysten jälkeen palautunut ja mitä sä niinku koet, mitä se ylipäänsä se synnytyksen jälkeinen palautuminen sulle on ollut? Onko se ollut sitä? Seksuaalinen palautuminen. Niin. Että miten se seksuaalisuuden palautuminen synnytyksen jälkeen tarkoittaa? Et kaikkihan tietysti nivoutuu yhteen. Mutta... No mä ajattelen, että se on sitä se seksuaalisuuden palautuminen, että ensinnäkään sehän ei kokonaan tietenkään häviä missään vaiheessa, mutta kyllä se joutuu vähän ahtaammalle ja se ehkä on eri muodossa siinä elämässä läsnä. Ja mä itse niin kuin ihan täysin omassa elämässäni koin sen vahvasti myös sitä kautta, että se omakin elämä oli ehkä pienemmällä liekillä ja sille perheelle ja vauvalle meni enemmän aikaa ja pikkuhiljaa sitten lähtien siitä, että sai käydä yksin suihkussa tai mennä yksin kauppaan. Tai kakalle. Niin, kakalle yksin, se on lottovoitto ja ettei kakkaaminen satu ja kaikki tällaiset asiat ja se, että sitten hiljalleen kumppanin kanssa saa viettää oikeasti vaikka 2 tuntia ilman yhtäkään lasta. Ja kyllä mä sanon, että kyllä muiden äitien kanssa baariin menotkin on ollut tärkeitä hetkiä, kun on crazy bailattu taas, vaikka ollaan välillä käyty pumppaan maidot pois. Et ne on ollut kyllä, ja kyllä se oman kumppanin ihailevat katseet ja kyllä flirttailu välillä jonkun muunkin ihmisen kanssa on tehnyt tosi hyvää sille naiseudelle ja seksuaalisuudelle. Miten sä koet, että olisiko tähän tarvinnut tukea ehkä sieltä tai puheeksi ottoa sieltä vaikka neuvolasta ja ylipäänsä meidän yhteiskunnassa ja järjestelmissä, että koska tosi monella nousee se seksuaalisuus semmoisena teemana esiin, että jos sitä lähdetään kaivelemaan, mutta sitä ei ehkä oteta puheeksi, niin koet sä, että tämä pitäisi saada jotenkin isommin esille? Ehdottomasti. Oma kokemus on se, että neuvolassa annettiin 4 kuukauden kohdalla joku lomake, missä oli jotain seksuaalisuudesta ja that's it. Silloin esikoisen aikaan, kun mä olin yksin, niin mulla oli tosi läheinen suhde neuvolatätiin, koska mä olin nuori äiti ja sen lisäksi mulla oli vielä keskosvauva ja mä kävin siellä tosi paljon. Ja se fanitti mua ihan hirveästi, että se jotenkin kehui ja kannusti mua olemaan sillä omalla polulla ja se oli tosi ihanaa ja se käski mennä deittailemaan ja sanoi, että anna sille sun äitille vaan vauvahoitoa, että se on hyvä hoitamaan sitä ja se antoi luvan. Se oli tosi tärkeää, mutta sitten tämä seksuaalisuus, parisuhde ja se, miten neuvola tuki sitä, niin sitä mä en kyllä kauheasti nähnyt. Ja myöhemmin sitten 3. lapsen kohdallahan, kun hän syntyi, niin mä juuri valmistuin seksuaaliterapeutiksi, että hän syntyi toiseksi viimeisen seminaarin aikana. Niin silloinhan mä olin neuvolan konsultti. Eli aina kun mä kävin neuvolassa vauvan tai jonkun meidän lapsen kanssa, niin ne aina kyseli multa kaikkea ja konsultoi. Ja se oli ihan hyvää harjoittelua silloin. Ja silloinhan mä uran alussa olinkin vauvalehdellä silloin kysy vastaa palstalla ennen kuin mä aloitin Puhumuru-blogin kirjoittamisen, koska mä soitin Vauvalehden päätoimittajalle vuonna 2015 ja sanoin, että miksi teille ei puhuta seksuaalisuudesta kunnolla, että tämä on tosi tärkeä aihe ja tästä ei kukaan puhu ja tämän takia tulee eroja. Niin sen aikainen päätoimittaja Anna Ruohonen pyysi mut lounaalle. No hei, se oli mahtava kontakti. Silleen mun ura alkoi. Se oli niitä ensin askelia kohti julkisuutta, että mä näin epäkohdan, mihin mä koin, että itseni ja muiden äitien ja perheiden takia pitää tarttua. Eli me ollaan ikään kuin sun uran alkujuurilla nyt. Siellä aika alkujuurilla.
Miten sä itse, niin kun sä oot niin kun nähnyt ton ja sulla on selkeästi jotenkin näkemystä tuohon, niin miten sä kokisit, että tämä pitäisi ottaa huomioon? Me meinattiin Matin kanssa erota sen takia, että tätä ei ole huomioitu, koska toisen lapsen kohdallahan mä menin suutelemaan toista miestä. Mä en saanut Matilta riittävästi huomioon. Ja sitten tuli sellainen kiva mies, mikä osasi puhua mulle ja me oltiin vapaalla silleen, että ei ollut lapsia eikä ollut sitä tuttua roolia ja oli pikkujoulut ja sitten asiat johti toiseen. Ja se tuntui ihan helvetin hyvältä, mä voin sanoa se. Mä olin aivan täynnä intohimoa ja haluu ja silleen, että jumalauta tätä mä oon kaivannut, että joku haluu mua. Tämä kertoo ehkä siitä, että miten merkityksellinen asia on, että tämä teema otetaan esille ja tästä keskustellaan. Ja annetaan ainakin sille tila tulla siinä keskustelussa julkiprosessissa. Me tehtiin Tuulin kanssa semmoinen kysely, johon me saatiin semmoinen 1700 vastausta melkein. Ja siellä erityisesti semmoisissa avoimissa kysymyksissä nousi tosi monessa esiin se, että seksuaalisuudesta ei ole millään tapaa puhuttu tai sitä ei ole otettu puheeksi. Että olisi kaivattu sellaista tukea synnytyksen jälkeen. 90% toivo, että neuvolassa keskityttäisiin enemmän siihen äitien hyvinvointiin. Niin onko sulla ajatuksia siitä, miten sä ajattelisit, että tätä voitaisiin tehdä tai miten sen saisi sinne järjestelmään sisälle? Onko se vaan sitä, että ihmiset, ketkä näiden äitien kanssa on töissä, niin ottaisi sen rohkeammin puheeksi, että se olisi ikään kuin osa sitä protokollaa vai tarvittaisiko siihen joku ihan erillinen ihminen esimerkiksi tekemään sitä? No totta kai mun mielestä jokaisen neuvolaan kuuluisi oma seksuaaliterapeutti tai seksuaalineuvoja, sehän olisi ihan mahtavaa, mutta se ei ole todennäköistä, että niin tulee tapahtumaan. Ei ehkä tässä taloustilanteessa. Niin, mutta sitten niin kuin sellainen lisäkoulutus neuvolatädeille ja että olisi se kyky ottaa puheeksi ja kyky jatkaa keskustelua puheeksioton jälkeen. Että mä voin esimerkkinä käyttää tätä meidän tilannetta, koska mulla on lupa puhua siitä omasta törttöilystäni, mutta se oli meidän parisuhteen kannalta itse asiassa valtavan tärkeä tilanne, että se tuli. Koska meillä oli siis, koska ensinnäkään neuvolassa ei ollut sitä kunnollista puheeksottoa ja sellaista suoraa kysymistä, että miten teidän parisuhde voi, miten sä koet sun seksuaalisuuden ja naiseuden, tuleeko se huomioiduksi tavallaan, miten sä itse huomioit, entä niin kuin kumppani, koska mä koen tosi paljon, että mä en tuu että Matti ei näe mua kunnolla, että se ei. Että mä kaipasin sellaista ihailevaa, haluavaa katsetta, sellaista, että mut nähdään naisena kaiken sen muutoksen jälkeen, mitä mä kävin läpi. Ja Matti oli siinä vaiheessa, se teki uraa mainosohjaajana ja meni ympäri maailmaa kaikissa hienoissa juhlistusi kuulien ihmisten kanssa, kun mä olin kotona tukka pystyssä imettämässä. Ja kyllä mä pidin itsestäni huoltakin, mutta silti niinku, tavallaan sit kun mä olin hyvännäköisenä mun mielestä, niin mä olisin halunnut, että se nähdään. Mä olisin halunnut, että mut nähdään hyvännäköisenä, vaikka mä en ole niin laitettu. Ja jotenkin mä en tullut kuulluksi, vaikka mä niinku pyysin sitä. Ja meillä oli seksiä, eikä se ollut sellainen millään tavalla kaostilanne, mutta se alkoi pikkuhiljaa tavallaan nakertaa. Ja se alkoi se mun kaipuu, että mä haluun tulla enemmän nähdyksi. Ja kun mä en tullut nähdyksi, niin se halukaan ei syttynyt samalla lailla, koska mä olisin halunnut nähdä sen toisen silmistä, että sen on pakko saada ottaa mun vaatteet pois, että se niin kuin palaa halusta. Eikä meillä ollut siinä vaiheessa aikaa kahdestaan, mihin vaikutti meidän lapsi, mikä oli siis tosi vahvasti imetyksessä kiinni. Et meidän keskimmäinen lapsi oli tosi tissivauva niin sanotusti, että siihen meni pitkään ennen kuin me päästiin kahdestaan mihinkään, kun mikään ei kelvannut. Mutta tämä herätti meidät. Se herätti meidät puhumaan, että mistä tässä on kyse, koska kun mä suutelin sitä toista miestä, ja se oli aivan ihanaa, myönnän, niin se herätti, että mä haluan kokea tämän Matinkaan. Se oli se mun ajatus. Ei se, että aloitanpa tänään jankaan suhteen, vaan sen, että kun mä oon kokenut tämän Matinkaan, mä tiedän että on edelleen. Ja tämähän lähtee minusta. Ei, tämä on niinku, tämä ihminen oli ihana apu tässä tilanteessa. Itse asiassa kiitosviesti hänelle tästä. Hän tietää, että mä olen kiittänyt häntä. Ihanaa. Mutta se oli niinku pysäyttävä ja se herätti Matinkin. Että hänelläkin on tärkeä tehtävä tässä. Että se on sekä että. Ajattelet, että olisi ehkä voitu välttää, jos olisi saanut sitä tukea ja neuvoa ja apua enemmän? Kyllä mä uskon, koska sitten jos me oltaisiin oltu vielä Matinkaan yhdessä neuvolassa ja tämä niin kuin mun kokemus oltaisiin sanotettu ja jos neuvolatäti oli se sellaiseen niin kuin neuvonantotason dialogiin pystynyt siinä ja niin kuin kysymään jollain tavalla, että
miten Matti kokee tämän, että mä oon kertonut tällaista ja tämä tuntuu siltä, että tämä ei niinku kuitenkaan niinku muutu sinne arkeen todeksi. Ja teidät olisi ehkä sitten voitu ohjata vaikka sinne pariterapeutille tai seksuaaliterapeutille, kun taisi tullut julki. Koska mä väitän, että tähän on riittänyt yksi käynti niinku ammattilaisen luona niinku seksologin vastaanotolla. Tälleen aika yhteiskunnallisiin teemoihin päästään päättämään tämä jakso. Ja tämä on pakko sanoa, nyt me ollaan oltu 16 vuotta yhdessä ja meidän suhde on parempi kuin koskaan. Et mikä sääli se olisi ollut erota Siinä silloin. kohtaa. Kyllä. Et siitä on kuitenkin nyt se niinku 10 vuotta, kun me meinattiin eroa. Ja tästä te 11. Niin, ja meidän seksi on parempaa kuin koskaan ja halleluja. Jos mä olisin sille Marjalle voinut sanoa kaiken sen, mitä tulee tapahtumaan, niin ei se olisi lähtenyt yhtään mihinkään. Mutta meinasin jo, jalka oli oven välissä. Että älkää, niinku, pettämiset voi joskus avata asioita, mutta älkää lähtekö suhteesta turhan kevyin perustein. Ei pidä luovuttaa heti. Niin kannattaa katsoa vähän kivien alle ja tutkia, että mistä tässä on oikeasti kyse. Ja myöskin on tilanteita, milloin kannattaa erota. Ja ehkä mä ajattelisin, että semmoinen loppukanveetti, minkä mä haluaisin heittää tähän, olisi se, että muistaa sen, että se kehonkuva ja seksuaalisuus ei mene rikki, vaikka se tuntuu välillä siltä, että nyt ei ole hyvä olla tässä omassa kehossa tai se seksuaalinen halu ei pääse syttymään. Että niin kuin me on sun tarinaa kuultu, niin se voi todellakin elää ja muuttua siinä prosessin varrella. Ja että on myös niin kuin armollinen itselleen. On. Kyllä se elämässä on tosi monenlaisia vaiheita, vaikka se sillä hetkellä tuntuu, että tässä on kaikki. Kiitos Marja. Kiitos, kun olet jakanut omia kokemuksia ja omaa viisauttasi ammattilaisena myös. Voi kiitos. Marjan sisältöä pääsee seuraamaan lisää Puhumuru-tilin takaa ja mun ja Tuulin juttuja sit sieltä Palaudussynnytyksestä tililtä. Kiitos Marja. Kiitos Marja. Kiitos. Äitiysfysioterapeutit tukenasi palaudussynnytyksestä.fi.